seinä asennut. Katto on tossa ja nyt tässä tää pyörii nyt. Ei paha ääninen. Suosittelen kaikille, jotka sähköhintojen kanssa kamppailee. Mielettömiä sähköhintoja, niin on tää nyt vähän halvempi käyttää tätä, kun tää moottoripolttoöljyllä, niin se nyt on 2 euroa litra. Mikä tää asennuskaan niin kummonen on. Kiinasta saa näitä alle 200 euroa, kyllä näitä Suomessakin myydään, mutta Kiinassa kun tilaa, niin saa halvemmalla suoraan. Mä voin sitten haarauttaa näitä putkia. Mulla on nyt vaan yhteen huoneeseen tosta, mutta on putken voi haarauttaa monenkin. Tän teho on säädettävissä 1-8 kW. Maksimitehollahan tää lämmittää koko omaa kotitalon pienemmän. Silleen. Pumppukin on aika hiljainen. Pientä napsotusta pitää, kun toi on lämpimä. Ja tällaisia vaan nyt kiireesti näitä, että sähköyhtiöitä nyt ei kannata niinku kumarrella ja siirtyy vaan tällaisiin. Tällähän voi biodieselillekin käsittääkseni tätä käyttää. Et ekologinen vaihtoehto myös. Semmosta. Tässä vielä on tää. Tää on tää pakoputkisysteemi, että se tuonne puhaltaa tänne ulos. Tätä kannata hyvin lähelle palavia materiaalia laittaa, mutta tossa nyt on vähän tota paneeria. Tää käy aika kuumana, mutta tästä huomata, että ei tää pakokaasusta ei tuoksu ollenkaan edes tuo pakokaasu, että tää polttaa niin puhtaasti. No, tässä on tää systeemi alhaalta nähtynä, niin tässä se on tuo ilmanottopotki on tuo musta. Ja toi on tuo pakopotki, tuo metallinvärin ja ostava elementti. Tässä nyt näkyy tämä polttoaine kanssa. Ehkä siihen voisi polttoaine hanaan laittaa tuohon. Niin kuin mopossa. Tämä on tukeva rakenne, teräsrakenne, niin tämä kestää. Täällä on tämä painava akkukin tää sisällä, niin tämä tarvii akuja sitten. Voisihan siinä moottoripyörän akkukin riittää. Mä sattu olemaan tollanen akku varalla. Tämä polttoainepomppu, mikä nyt naksuttaa kylmänä melkoisesti, mutta sitten kun tää lämpenee, niin ei tässä juuri kuulu mitään ääntä. Päällä ollut tää suunnilleen. Nyt mittaan tää tuleva lämpötilanne. 55 astetta, 56 ei. 60kin näyttää tulevan. Että kyllähän tällä kämppä lämpi vaan äkki. Tässä on maalattu boksi. Vihersiirtymä. Sähköstä öljyä.